Ei nyt se tölkki pois. Niin, just sinä. Se tölkki sitä kädestä siihen pöydälle ja kuuntele. Meiltä kysyttiin, miksi energiajuomien juomisesta valitetaan koko ajan. Energiajuomien juomista valitetaan erityisesti nuorille, koska ne nyt ei tee kenellekään mitään hyvää. Energiajuomat sisältää erilaisia piristäviä aineita ja ne, jos nyt joku ei tiennyt, piristää. Niissä on muun muassa kofeiinia, tauriinia ja guaranaa, ja näistä mikään ei nyt varsinaisesti ole kauhean terveellinen ainesosa. Energiajuomia verrataan usein kahvin kanssa, koska molemmissa on kofeiinia. Minä en käytä enää kahvia ollenkaan, kun siinä on tätä nikotiinia. Esimerkiksi vaikka Megaforce aka Mefä sisältää 32 milligrammaa kofeiinia, mikä tekee sen, että tölkillinen puolen litran tölkki sisältää 160 milligrammaa kofeiinia. Se on melkoinen määrä. Lapsilla ja nuorilla kofeiini voi aiheuttaa ärtyneisyyttä, levottomuutta ja kiihtyneisyyttä. Tämän lisäksi piristeet sotkee unirytmiä, mikä voi aiheuttaa huonoa yöunta. Tämän lisäksi kofeiini on riippuvuutta aiheuttava aine, joten seurauksia voi olla, no, riippuvuus ja sietokyvyn lisääntyminen, jos niitä energiajuomia liikaa juo. Kofeiinin aiheuttama riippuvuuden ansiosta, niin myös muiden haitallisten aineiden saanti logisestikin kasvaa. Siinä kun on sitä parkkihappoa. Minä taas en käytä sokeria. Esimerkiksi sokereita yhdessä mäfässä on 56,5 grammaa, mikä vastaa 23 sokeripalaa. Eli vaikka se energiajuoma menisikin jotenkin kofeiinipitoisuuden kanssa tasan kahvin kanssa, mikä ei tarkoita, että siinä olisi mitenkään vähän kofeiinia, niin se sokerimäärä on aivan järkyttävä. On vaikea kuvitella, että kukaan laittaisi kahviannoksensa 23 sokeripalasta sinne lusikoon yksi kerralla. Nää, otan vaan pelkästään sokeria ja kermaa. On ehkä helpompi. Sokereitahan näissä juomissa on juuri sen takia, että se peittäisi sen juoman todellisen maun. Mä veikkaan, että kusikin maistuisi ihan hyvältä, jos sinne vaan laittaisi tarpeeksi sokereita. Omien laskujen mukaan tuommoinen 60 palaa litraa kohti on just passeli. Tutkimusten mukaan energiajuomien kohtuullinen käyttö ei aiheuta haittaa nuorille. Ongelma tässä on se, että se kohtuullinen käyttö on noin puoli tölkkiä per päivä, riippuen toki ihmisen koosta. Ja ei nyt kenelläkään se toinen puoli tölkkiä jää odottamaan seuraavaa päivää sen jääkaappiin. Energiajuomista kärsii siis sekä pää, hampaat että yleiskunto. Ja tää on ehkä se syy, minkä takia niistä valitetaan nuorille koko ajan. Se, että energiajuomista nillitetään jatkuvasti, johtuu tietenkin sen terveydellisistä haittavaikutuksista, mutta myös siksi, että se on jatkuvasti esillä. Mike Tysonin kasvotatuointikin on enemmän piilossa. Totta kai siitä tulee sanomista, kun ilman sitä tölkkiä ei voi käydä pöntölläkään. Ja aikuisten puolustukseksi. Jos nuorilla on aina se tölkki kädessä, on sitä aamu tai ilta, niin illalla varsinkin pistää miettimään, että moniskohan tölkki on just nyt meneillään. Tuskin se on se sama kuin aamulla. Veikkaan, että tämä on osittain juuri se syy tölkkien kanniskeluun. Se on ikään kuin eräänlainen statement. What you gonna do? Se ei ole kuitenkaan yhtä paha kuin bissejä. Ja sit se aikuinen siellä kattelee sanomalehden takaa, että no mieluummin mähää kuin kaljaa ja jatkaa sitä lukemista. Mun mielestä energiajuomissa on kyse eräänlaisesta valtataistelusta nuorten ja aikuisten välillä. Aikuiset ei ihan tiedä, kuinka asiasta puhua, ja nuoret ei ehkä ihan tiedä kaikkia sen terveysvaikutuksia. Mun mielestä on hyvä, että monissa kaupoissa ei myydä energiajuomaa alle 15-vuotiaille, että tästä asiasta ylipäätään puhutaan. Nuorille on erityisen tärkeää uni, nukkuminen, se, että aivot saa lepoa. Ja energiajuomat ei nyt auta tähän asiaan millään tavalla. Aikanaan taksikuskina tuli vedettyä satunnaisesti. Silloin tällöin jokunen batteri, kun ajoin yövuoroa. Ihan vaan sen takia, että saisi semmoisen hetkellisen lisäboostin. Ja se oli ihan hyvä juttu silloin, mutta mä en missään tapauksessa kuitenkaan vetäisi sitä jatkuvasti koko ajan säännöllisesti sitä juomaa, koska yksinkertaisesti se on epäterveellinen. En mä pulla pitkoakaan päivittäin vedä, vaikka se ihan herkkua onkin. Ja vähän harmi, että tästä on tullut sellainen osa nuorisokulttuuria. Ja mä vähän luulen, että monet nuoret ei välttämättä ymmärrä, millä tavalla se energiajuoma vaikuttaa nimenomaan nuoren kehitykseen. Ja se on kyllä aika harmi. Sopii myös kysyä, tarviiko sitä energialisäboostia kesken normipäivää, työpäivää, koulupäivää. Ei tarvitse, vaan se riittää, että sä nukut ja syöt tarpeeksi ja säännöllisesti. Jos nyt asiaa pohtii, niin kofeiini yliannostukseen voi kuolla ja sitä myötä myöskin energiajuomia. Itse asiassa maailmalla on tapauksia, missä energiajuomiin on valitettavasti kuoltu.
Joo, ei se yleistä ole, mutta mahdollista. Ja riskit lisääntyy, jos siihen mukaan sekoittaa alkoholin, koska silloin on vaikea pysyä mukana laskuissa. Kyllä, se on ihan totta. Suomessa on jouduttu sairaalahoitoon energiajuomien takia, erityisesti niille kofeiiniyliherkille. On tosiaan hyvinkin hengenvaarallista, joten tämä on ehkä se asia, minkäkaan ei ihan hirveästi kannata leikkiä. Ei kannata leikkiä, mutta kannattaa kommentoida tätä videoa ja tykätä ja tilata kanava ja kysyä meille lisää kysymyksiä jatkossakin. Kyllä, osoitteessa www.buenatalk.fi/kysy. Se meni oikein. Kyllä. Hyvä, kiitos ja näkemiin ja palaillaan seuraavan videon parissa. Moikka! Moi! Siinä sitä voikin isi olla itse.